Juupajoella järjestettiin lauantaina 9. maaliskuuta jo kolmannen kerran kaivukoneiden lumenveiston SM-kilpailut. Minkä monen tapahtuma on kyseessä? Ainutlaatuinen joka paikassa oikeastaan maailmaa sikäli, että me ollaan ainut, kuka tämmöisen on järjestänyt. Ja suomalaisilla on aina viisaa hulluja ideoita, niin mistä aikanaan lähti idea, että ruvetaan kaivinkoneella tekemään taidetta? Kai se synnynperäinen hulluus on meidän pohjaveessä täällä, että se on siitä juontaa jo, mutta tämä lähti siitä, kun kaverin kanssa 18 vuonna istuttiin kesäiltaa ja puhelimessa puhuttiin keskenämme ja tuumattiin, että mitä keksittäisiin Juupajoille, jotain pikkasen hullua. Ja ensin traktorista puhuttiin, mutta kaivureihin sitten päädyttiin, kun Valkeajoen Jussi kaveri niin oli lunta pistellyt navetan katolta, tippuneet lumet nostellut sivuun ja tehnyt liukumäen, niin mä sitä, siitä me tehdään. Että kaivurilla voi tehdä lumeveistoksia. Ja Suomessa on tunnetusti on emännän kantoa, saappaa heittoa ja kännykän heittoa. Kaikkia voi sanoa vähän hulluja lajeja, mutta nyt kun tämä on jalostunut tämä kilpailu, itse asiassa ei tämä ollenkaan voi sanoa hullu laji, että tässä on ihan niin kuin elementit kaikkeen niin kuin viisaaseen, että siinä on ammattilaiset pääsee näyttämään taitonsa ja mittelee siinä ja syntyy vielä taidetta, niin tässähän on ihan idea. Joo, tämä on oikeastaan ensimmäinen oli se niin sanottu vaan hullu idea. Ja nyt kun tätä on ruvennut pikkusen tässä pyörittelemään itsekin päässä, niin väki on innostunut, siellä saa kaivinkoneella pystyy tekemään käytännössä ihan mitä vaan. Että se osoittautuu ja nyt hieno nähdä, että nuoria on tullut enemmän mukaan, innostaa maanrakennuspuolelle kenties heitäkin. Ja siinä noin nuorin kaveri oli 10-vuotias osallistua, ja niin kuinka sitten, kuka oli Nestori, minkä ikäinen? Itse asiassa ikä en kehrannut kysyä, mutta veikkaan, että kai siellä 60 nurkissa ollaan. No eli nuoria miehiä vielä sielläkin pääsi, niin ikähaitari on hyvä ja myös konehaitari, että täällähän on sitten kaksi luokkaa, että täällä on pelkkä koneella kaivaminen, kuljettaa yksi ja sitten apumies mukana luokka, niin täällä oli ihan mini-janmareista niin isompiin liippereihin koneita. Kyllä oli ja se on hienoa, nimittäin no nyt jäi kaiken suuri, ei ollut 60 tonnisia tänä vuonna, mutta sehän ei vaikuta käytännössä koneen koko. Ja sitten oli ihan, voi sanoa, klassikkojakin. Sieltä löytyi muutama ihan vanhakin kone. Joo, se pitää. Kato, koneista pidetään huolta, niillä pystyy tekemään vanhanakin. Ja ihan sama, mitä niissä on avustavia järjestelmiä, hienoa hydrauliikkaa, niin eikö se ole vipujen ja penkin välissä taito? Näin juuri, näin juuri. Ja tänne on valunut aamupäivästä lähtien väkeä, niin onko yhtään arviota nyt, kun ollaan kilpailun loppuhetkillä, niin paljonko täällä oli porukkaa päiväaikana? Kyllä yli 3000 ihmistä on käynyt paikalla. Ja kun Juupajoella on se 1700 ihmistä koko kunnassa, niin te nyt tuplasitte vaatimattomasti sitten niin kuin kunnan luvun. Näinkin voi aina joskus käydä. Kyllä. Kuinka sitten, niin nyt kun on näin mahtava kisa tässä alla, niin uskaltaako yhtään haaveilla tulevaisuutta? Tämä on nimittäin, tämä on kova sana nyt tämä kisa. Tämä on siis, kyllähän nyt kaikki geenit ja tähdet oli paikalla, että tämä onnistui tänäkin vuonna, että ainekset oli jo kaikkeen. Mutta uskon, että tällä talkoon hengellä, että tämä on nyt lyönyt itsensä läpi, niin jatkoa on tulossa. Ja maailmasta ei toista tällaista kilpailu löydy? Ei löydy ja veikkaan, että se on ajan kysymys, kun tästä voi tulla vaikka MM-kisat. Se on muuten mahdollista ja nykyään olympialaisiinkin otetaan erikoisempia lajeja, niin mistä tietää, mutta aloitetaan vielä seuraavilla SM-kisoilla ja niin kuin sanoit, niin ehkä MM-kisat. Ehkä MM-kisat, eihän se vaari, kun osallistuu ja vähän sieltä sun täältä, niin ja mä luulen, että nämä firmakin entistä enemmän innostuu, kun ne näkee, mikä tämä tapahtuma on, niin sieltähän saa konetta ja kilpailijoita muualta. Niin. Ja Skandinaaviat, Ruotsit, Norjat ja aivan. Mennään Kanadat, muut ja Alpit, niin kyllä sieltä löytyy kovia kaivinkonekäyttäjiä sitten niin, muualtakin ja lumisilta maisemilta. Jos Kiinan pojat pääsetään irti, niin sitten siitä tulee paljon. Eli sitten ei uskalla edes ajatella, kuinka isoksi kasvaa Juupajoen viikonloppuna asukasmäärä, mutta hei, onnittelut, hieno kisa, me lähdetään katsoa vielä tuossa tunnelmia, niin ensi vuonna nähdään. Näin tehdään.
Saiks hyviä neuvoja? Joo, kyllä. Rupeeko olemaan jo selvillä, mitä meinaa tehdä? Kyllä siinä kalastaa ja alus tehdään ja laituri. Eli onki hommiksi menee? Joo. Meinaa konki ja mestaruuden? Toivotaan. Hyvä, ei mitään. Tee hieno laiva. Kiitos. Täällä on Kemppaisella kunnon kannustajaporukka, niin mistä olette lähtenyt? Hattulasta ollaan lähdetty liikkeelle. Ja te olette ihan perheiden voimalla, että juniorit on kaikki matkassa ja kannustus on kovaa. Kyllä, bussilla tultiin. Kävittekö te täällä aikaisempina vuosina? Ei, tää on ensimmäinen vuosi, kun ollaan paikalla. Miltä tuntuu, niin onks juniorit tyytyväisiä? Kyllä, ne on ollut ihan innoissaan ja odottanut tätä reissua kyllä pitkään jo. Siinä on kaivinkonetyttöjä ja poikia sitten tulossa, niin tulevia kyllä. Mestareita. Kyllä, kyllä. Hyvä, kiitos. Kiitos. Huumaustauko. Eli välillä pitää vähän pohtia, mitä tehdään. Juu. Onko jo tiedos, mitä teosta te rakennatte? Kyllä se niillä vissiin on. Joo, mutta sitä ei paljasteta vielä ihan. Ei kai. Joo. Onks kuinka tärkeä on apumiehen rooli? Kai se tärkeä. Niin, että se on vielä tärkeämpi kuin kuski, eikö? Ei yhteistyöllä varmaan. Joo, näin. Hyvä tulee. Ja Suomen yrittäjien toimitusjohtaja Mikael Pentikäinen, milläs mielellä katsot tätä yrittäjähenkistä tapahtumaa? No oikein hyvällä mielellä. Tämä on ollut hieno päivä. Täällä on paljon perheitä liikkeellä ja yrittäjät näyttää ja heidän työntekijänsä parasta osaamistaan. Että kyllä tämä on hieno tapahtuma, joka varmasti jää monella mieleen. Ja tosiaan sitten ihan noin kaivinkoneet, niin onko sinulla mitään historiaa niistä? No kyllä, mä oon kaivinkoneyrittäjien kova asiakas, että mulla on tuolla Savossa tämmönen kesäpaikka, jossa on niin tieremonttia kuin piharemonttia ja vähän muutakin remonttia kaivinkoneyrittäjien kanssa tehty, että tiedän ja arvostan ammattikuntaa. Eli nyt kun lähdet tuomaroimaan näitä taideteoksia, niin sulla on siihen kumminkin vähän niin kuin referenssiä. No kyllä, mulla vähän on, että tuossa kun meillä tehtiin oikein isompi tämmönen maamuokkausoperaatio toissa kesänä mökillä, niin näin kyllä varmaan yhtä Savon parasta kaivinkoneyrittäjää siellä. Katsotaan, löytyykö täältä yhtä kovaa laatua. Näin, no eiköhän täältäkin kovia löydy. Mitä lyhyt tiivistelmä Suomen yrittäjät, niin minkämoinen organisaatio tänä päivänä? No meillä on, ollaan niin kuin suomalaisia yrittäjiä ja niiden asiaa ajava järjestö. Meillä on semmoinen vajaa 100 000 jäsentä, toimitaan kaikissa Suomen kunnissa, vaikutetaan paikallisesti maakunnissa, valtakunnassa ja Euroopassa ja yritetään toimia niin, että Suomessa olisi mahdollisimman hyvä yrittää. Ja tämä tapahtuma on hyvä osoitus siitä, kun yrittäjät yhdessä tekee, niin mitä saadaan kaikille aikaan? Juuri näin. Tässähän keskeinen niin kuin voima on ollut Juupajoen yrittäjät, joka on meidän paikallisyhdistys. Siellä on tehty todella hienoa työtä tämän tapahtuman eteen. Ja ihmiset lähtee innolla mukaan, niin yhdessään sitten yleisön kanssa nämä tapahtumat lopulta luodaan. Juuri näin. Täällä on paljon vapaaehtoistyöntekijöitä mukana. Että nyt lähdetään katsoa tuloksia. Kyllä, siellä on kilpailu päättynyt ja me lähdetään tuomaroimaan, niin katsotaan kuka voittaa. Juuri näin. Kiitos Mikael. Kiitos. Morjens. Moro. Pitääkö taidetta tehdäskin, niin pitää kahvitunteja? Totta kai eväspaussin kuuluu aina. Ja siinähän sitten voi niinku miettiä niitä visioita, että löytyisi se oikein taiteellinen veto. Siitä en tiedä, löytyykö semmoista kierrolla silmillä koittaa tehdä, niin sitä mitään tullut. Onko se mitä tästä tekemässä? Koitetaan, jos saadaan ressukoira kopikatolle. Eli teekö sä arkenakin kaivinkoneella sellaisia? Kyllä vähempi tulee semmosia tehtyä, mutta jotakin taloja ja pohjia syntyy. Aina jotakin, joo. Ei, mutta niin. Onnea kisaaja, niin nautia kahvihetkestä. Joo.
Suomen telakone aina paikalla, kun tehdään hyvää. Ja Heikkisen Pekka, niin minkä monen tapahtuma on kaivinkonekauppiaalle, kaivukoneen ja lumenveiston SM-kisa? Ei mitään, mieluinen tapahtuma. Tämä on toinen kerta, kun on paikalla. Ja tämä on tämmöinen iloinen perhetapahtuma. Ja nuori väki on erittäin innostunut näistä koneista. Ja niin tässähän se meidän tulevaisuus on sitten, että saadaan käännetettyä. Ja miehet rattiin ja puikkoihin. Ja ei tässä kovin kauan mene, kun nuo on asiakkaita. Toivotaan näin. Kuinka sitten täällä on kumminkin ihan kaivinkoneurakoitsijoita kuskia, niin tietenkin tänne tullaan yhteiseen hyvään, mutta niin täällä huindainta teillä hienoja koneita, niin onko ihan puhuttu kaupallisia? Kaupallisia joo. Itse tämä kone, tämä on myyty kone tässä, tämä on 150, niin omistaja kävi äsken tuossa ja kuvattiin ja luovutettiin kone siinä. Noniin. Silloin ihan positiivista juttua. Ja sitten kohta, niin kun kevät etenee, niin on eka vähän villiin länttää ja mörinää, no joo, mutta mörinää niin sitten on elakonepäivä. Ja siellä on vähintään yhtä kivaa, niin kuin täälläkin. No se on joo, se on sitten massatapahtuma, että siinä on tuhansia ihmisiä totta kai. Ja siellä on niin paljon esille asettelijoita, tavarantoimittajia, yhteistyökumppaneita mukana ja paljon konetarjouksia. Ja siellä on tarjouluja ja muuta, että saadaan varmaan ikimuistoinen tapahtuma pumppilaan. Eli tässä saadaan mennä kevät niin mukavien tapahtumien kautta kohti kesää. Juuri näin. Kiitos Pekka. Kiitos. Ja tapahtuma-alueen portille on veteraanikuorma-autoilija tajannut todella komeen rivin vanhoja veteraanikuorma-autoja. Täällä on Panajaa ja Bedfordia, Scaniaa ja Volvoa ja on eri vuosikymmeniltä ja näkyy tämä kuljetusalan kehitys ja hieno historia, niin täällä pääsee tutustumaan sitten samalla kuin ihailleen noita taideteoksia, mitä tehdään kaivinkoneilla, niin tähän kumipyöräliikenteen klassikoihin. Ja tämän perhetapahtuman suosituin Tivoli-härveli on tietenkin pulkkamäki. Luonnon omaa designia ja teknistä toteutusta ja lapset viihtyy täällä niin paremmin kuin huvipuistossa, että niin keli on hieno ja pulkka kulkee ja kaikilla on mukavaa. Ja täällä on niin lumiukokki kannustusjoukois, niin miltä näyttää lumialan ihmisellä lumitapahtuma? Hyvältä näyttää. Keli on mahtava. No ja pysyy vielä niin kuin jäässä. Pysyy jäässä. Tämä on just sopiva. Kyllä. Kuinka sitten, niin tuleeko sun teoksista lumiukko? Ei tule lumiukkoa, ei vielä. Ehkä se on sitten katsojan silmässä, mikä siitä sitten tulee. Omasta mielestä on nyt ihan kohtuullisesti mennyt ja ollaan tavoitteessa lumi on tää samanlaista kuin tuolla etelässäkin, että sikäli olosuhteet on ilmeisesti kaikille vähän samanlaisetkin vielä. Jotta kasat on suunnilleen samoja? No ei ole tullut tutkittu toisten kasoja, mutta tämä meidän kasa niin on ihan kohtalaista tavaraa kyllä, taivaasta on tainnut tulla. Ja sulla pipa lukee 40 vuotta kaivuusaari, niin onko sä 40 vuotta harjoitellut lumiukkojen tekoa? No voi se näin sanoa juu, että silloin alkutaipaleella oli ehkä niin kuin 50 vuotta aikaa, oli tehokkaampaakin tuo lumiukon tekeminen, mutta sitten tämän 40-vuotisen uran aikana niin ehkä vähän tonkittu maata paremminkin ja rakennettu semmoisia juttuja sitten. Mutta tarkkaa työtä tehty aina kauhalla? Juu kyllä, että olen kaapelihommissakin ollut niin kuin aika pitkän uran silleen, että siellä vaaditaan vielä niin kuin omasta mielestä niin kuin melkoista tarkkuutta, ettei mene yhteydet poikki valtakunnassa. On ihan hyvä, ja kun katsoo tuota sun valmistuvaa teosta, niin siinä on tarkkaa työtä, niin ei muuta kuin niin kaivele valmiiksi ja katsotaan kuinka käy. No niin, kiitos. Kiitos. Ja nyt on haastattelussa Juupajoen kunnanjohtaja Riku Siireen. Morjens. Morjens. Kunnanjohtajana on varmaan kiva kävellä tätä kenttää tänään. Joo, tämä on niin kuin mahtava tapahtuma. Yrittäjäyhdistys on pistänyt tosi hienon tapahtuman pystyyn ja kunnalla on ilo olla mukana taustalla tukemassa tämmöistä. Tämä on niin kuin porukka
hoiti tämän. Tässä se niinku sellainen ei mikään niinku organisaatio ja tämmöinen virallinen kokoonpano, vaan tota porukka nimenomaan on talkootyönä saanut tämän aikaisessa. Aivan mahtavaa. Tällään pitää niinku pienellä paikkakunnalla toimia ja toimitaan. Kaikki tietää Juupajoen, mutta kerros vähän, minkä monen kunta Juupajoki on? Juupajoki on Pirkanmaan pienin kunta täällä Ylä-Pirkanmaalla 60 kilometriä Tampereesta. Monipuolinen paikka. Täällä on, meillä on vähän niin kuin kaikkea. Meillä on teollisuutta, meillä on maataloutta, meillä on kansainvälistä tutkimusta ja yliopiston, Helsingin yliopiston yksi yksikkö. Ja meille pääsee junalla. Ja ollaan vielä tuossa valtakunnan kakkoskeskuksen vaikutusalueella. Turvallista, tilavaa, väliä asumista ja hyvät koulut ja palvelut. Tällainen niin kuin pieni kunta, joka vetää aika hyvin tämä homma. Eli kaikki palvelut ja luontoa kauneimmillaan. No kyllä. Juuri näin. Paljonkos Juupajoella on asukkeja tällä hetkellä? Vähän reilu 1700. Eli tänään niin voi sanoa, että moninko kertaistuu Juupajoen väkiluku? Ei nämä kaikki paikallisia ole. En mä tässä vielä kaikkia juupajokalaisia tunne puolen vuoden jälkeen, mutta tota, on täällä niin kuin muualtakin porukkaa. Että olisiko tämä nyt kaksinkertaistunut sitten? On varmaan, että kyllä varmaan 3000 ainakin väkeä täällä ollut tänään. Ja, mutta tosiaan Juupajoki on paikka, minkä kannattaa pistää harkintaan, jos meinaa johonkin päin Suomessa muuttaa. Kyllä. Ehdottomasti, että ollaan kohtuullisten yhteyksien varressa tuossa, kun mennään Tampereelta, lähdetään pohjoisempaan päin. Ja tota, esimerkiksi kesällä Rotko on meillä sellainen niin kuin luontonähtävyys ihan tuossa kylillä. Semmoinen niin kuin helposti käytävä luontokohde. Ja sitten nythän valtakunnallinen tunnettavuus ihan oikeasti on noussut näiden lumenveistokisojen ansiosta. Tämä on ihan tunnettu juttu. Joo, kolmas kerta nyt. Ja tota, tässä on niin kuin suomalaista hulluutta tietyllä lailla tässä mukana, niin kuin pitääkin. Että tämä on meidän paikallinen tota, erikoisuutemme. Ja aavistuksen nyt vähän sääkriittinen toki, mutta tänä vuonna onnistui sään puolesta erinomaisesti. Se on aina haastava tällainen tapahtuman kanssa, mutta tosiaan niin Juupajoelle kannattaa tulla. Ja vaikka lähtee yrittämään, te olette todella yrittäjähenkinen kyllä. Joo, meillä on siis yrityksiä per asukas. Niin ja valtakunnan kärkeä. Ja sitä pitäisi oikeasti joskus tutkia ihan niin historiaa, että mistä se tulee, mitkä kaikki tekijät siihen on vaikuttanut. Ja voiko sitä jotenkin vielä niin entisestään ruokkia. Niin, että oppia sieltä historiasta vähän asioita, mitkä voi tuoda nykyaikaa jatkaa tuota perinnettä. Juuri näin. Ja yrittäjäyhdistys ja niin yrittäjät ylipäänsä on todella aktiivisia meillä. Saadaan väki liikkeelle silloin, kun on jotain yhteistä tekemistä. Tää ei ole, mä oon ollut puoli vuotta täällä ja tota, tää on ties monesko kerta, kun yrittäjät on isolla niin kuin joukolla tekemässä yhdessä jotain. Se on hyvä esimerkki ja koko maalle me tarvitaan yhteishenkiä ja yrittäjyyttä, niin todella paljon jatkossa, että päästään eteenpäin. Kyllä, tota, niin kuin kunnan puolesta se on ratkaisevan tärkeää ja me koitetaan pitää se meidän yrittäjäyhteistyö ja kunnan välinen yhteistyö niin kuin suoraviivaisena, matalat kynnykset, heti yhteyksiä kuin jotain asiaa, jotain tekemistä, jotain ideaa, jotain missä kunta voi olla mukana tai auttaa. Niin me ei tehdä siitä niin kuin yhtään vaikeampaa. Että siinä olisi niin kuin isommilla organisaatioilla ehkä meiltä vähän oppimista. Eli järjestelmällistä tekemistä, mutta ilman turhaa byrokratiaa. Ei niin kuin minkäänlaista byrokratiaa. Se on ihan hyvä kuulla ja nyt me lähdetään sun kanssa mukaan tuohon arvovaltaiseen juryyn tuomaroimaan näitä teoksia, niin katsotaan, kuka täältä leivotaan voittajaksi. Näin tehdään. Kiitos Riku. Kiitos. Ja kilpailun nuorin osallistuja, niin sotit tuolta arjesta ton teeman. Mikä se oli teoksen nimi? Kouluaamu. Eli 7:15 pitää aina herätä. Joo. Kuikas niin toi Janmari, onks hyvä kone? Oh. Mikä siitä tekee hyvä? No, hydrauliikka. Se on semmonen sopivan nopee ja semmonen. Ja sitten se on tosi hiljainen käymään. Ja kyllä aika tarkkaan jälkeen syntyy, kun katsoo tuota sun kouluaamuteosta. Niin. Joo. Ootsä aikasi herännyt sitten töihinkin, jos sä kouluunkin heräät aikasi? Joo. Hyvä, kiitos. Kuution Akumäkellä saapu tänne, niin Huukon kanssa, morjes. Moro. Sä oot ihan kyläläisiä. Kyllä, paikallisia, paljasjalkainen juupajokelainen. Ja sä oot kumminkin tuon metsäpuolen ammattilainen asiantuntija, niin kuinka tällainen kaivinkonekilpailu, niin minkä muisia tunteita herättää? No erittäin hienoja, Juupajokia. Hän on
pieni, aktiivinen pirteenpitäjä, niin kyllä nämä konehommat on lähellä sydäntä minulla, mutta vielä enemmän omalla pojalla. Niin, että pitäjän niin kuin konehommilla on tulevaisuutta. On. Juupajalla taitaa edelleen olla eniten yrittäjiä ja yrityksiä suhteessa väkilukuun Suomen kunnista, jos on väärin on ymmärtänyt. Eli me ollaan ainakin Suomen ja ehkä maailman yrittäjien keskipisteessä. Kyllä, kyllä. Pakko kysyä tuosta mettäpuolessa. Kuinka puukauppa ja sitten siellä kotipuolessa metsäkoneurakointi, niin miltä näyttää? No, puukauppahan on ollut kyllä erittäin vilkasta ja hyvin poikkeuksellinenkin ollut tämä alkuvuosi, että talvileimikoita on ostettu nouseviin hintoihin ja jos kuutio puukauppapaikasta puhutaan, niin ihan ennätysvilkas alkuvuosi ollut. Että itse asiassa viime vuosi kasvu oli suurta, niin melkein kolminkertaiset määrät nyt alkukuukausina ollut kuution kautta. Että on varsinkin energiapuu on vilkastuttanut ja kuitupuun kysyntä markkinaa erittäin paljon. Ja kyllähän huonompiakin talvia on taas korjuun puolella ollut, että kyllähän korjuu on hyvin vauhdilla. Ja kuljetukset nyt tänä talvena sujun. Eli tosiaan mettäskin kaikki hyvin. Ja nyt juniori on sen näköinen, että kaivinkoneita pitää katsoa, mutta seuraavaksi pitää lähteä Pulkkamäkeen. Niin... Pulkkamäkeen ja Makkaralle. Että kyllä sen verran vilkasta se puunajo on ollut, että oma poikakin on joka päivä yhden kuorman käynyt metsätraktorilla ajamassa. Mutta ei ihan vielä tämä. On tämä, kyllä. Onko? On, mutta apukuskina. On kova jätkä. Ei mitään, lähtekää laskettelemaan ja syömään makkaraa. Näin tehdään. Kiitos. Ja täällä on kisan pienemmällä koneella Hitachilla syntynyt taideteo, niin mikä oli nimi? Tyhjä hauta. Justiin, liittyykö ammattiin? Kyllä liittyy. Eli hautoja kaivella. Joo, kyllä kaivetaan. Mutta täällä on tehty iloisissa merkeissä. Kyllä, kyllä. Ja teoksessa tuli oikein hyvä. Kyllä. Onko tuo pikkukoneella näppärä kaivaa vai onko se haastava? No, se on aika haastava, kun meillä ei ole pyörivää kauhaa tuossa. Joo. Et se helpottaisi niin kuin haudan kaivuussakin aika paljon. Mutta kun on kuski tarkka ja rauhallinen, niin siitä syntyy. Kyllä se. Onneksi näitä nyt ihan älytöntä määrää viikossa tarvii hautoja kaivaa. Ja näitä lumiteoksia vielä harvemmin. Niin, no, katsotaan sitten seuraavana kerralla, että minkälainen teos sitten tehdään. Varmaan jotain tähän meidän työhön liittyen. Kiitos. Ja kaivukoneiden lumenveiston Suomen mestaruuden konesarjassa voitti Kantolan Risto ja teos oli Juupajoen Susi. Mistä tuli teokselle nimi? No, sanotaan näin, että mikään vuosi kun ollaan täällä mukana oltu, niin ei ehkä ihan ole mennyt silleen suunnitelmien mukaan. Että katsottiin tosiaan mitä sieltä kasasta löytyi ja nyt sieltä tuli Susi. Joo, ja siitä löytyi sellainen Susi, että se putsasi pöydän tässä sarjassa ja mestaruus. Sä oot ollut aiemminkin mukana. Mä oon ollut aiemmin mukana, mutta nyt oltiin sitten tässä pelkkä konesarjassa. Että kokeiltiin omia taitoja ilman kaveria ja näytti pärjäävän. Eli nyt oltiin ihan ekan kertaa niin kuin kunnolla tosissaan. No joo. Sulla on hieno toi Suomen lipun sinivalkoinen VM-suomalaisen kone, niin käytäksä tätä päivittäin normaali työssä? Kyllä joo, että se on ihan... Työkone. On kyllä hienossa kunnossa ainakin. Onko se tullut eilen Liipperiltä vai? Kyllä se tuli viime kesänä. Oot pitänyt nätissä kunnossa? No, on nätit homma. Oh, ja sitten syntyy myös täällä taideteoksia kyllä. Hienoja. Niin sitä voi käyttää silloin kun on kunnossa, niin myös tässä. Kone on puhdas ja tiki, niin kyllä. Sillä tekee mitä vaan. Kyllä, just näin. Missäs päin sä työskentelet kaivinkoneella? Malmilla ollaan tällä hetkellä. Mennään sinne minne tarvitsee mennä. Eli sä oot tällä hetkellä sitten niin... Stadin tunnetuin Juupajokinen. No näin, se varmaan sitten meni. Ne kohta rupeaa puhuttelemaan sua kunnan omana poikana tätä tahtia. No, kyllä me varmaan tänne vielä eksytään, jos vaan järjestetään. Kyllä, tämä on hieno tapahtuma, niin ensi vuonna niin lähde hakemaan tuplan mestaruutta. No, lähdetään puolustamaan. Hyvä, kiitos. Kiitti. Suomen mestaruuden avustajan kanssa tapahtumas kaivinkonetaideteosten tekemiseen sotti, niin Eero Santahuhta ja Olli Montonen ja kavereiden teoksen nimi oli Pyörä pyörimässä, niin mistä Eero lähti ajatus tähän teokseen? Eilen kattelin uutisia ja mietin, että mikä olisi tämmönen niin kuin tämänhetkinen koskettava aihe ja paljonhan oli lakkoilusta tietenkin asiaa ja sitten vähän sitä työstiin ja isältä kysyin
vanhemman miehen neuvoa sitten. Ja sitten Ollin kanssa illalla yhdessä palaveerattiin vähän, että tämmöinen ajatus, että mitä olisi ja mitä siitä tehtäisiin sitten. Ja sitten todettiin, että tehdään tämmöiset rattaat, joka kuvastaa sitten asiaa, että pyörät täytyy pyöriä. Sinäkin yrittäjänä tiedät sen, että ilman tätä yrittäjien touhuamista, niin koko Suomi olisi aika hiljainen kylä. Kyllä, kyllä. Just se, että pienistä rattaista se lähtee ja sitten se menee lopulta isompiin rattaisiin. Kyllä, ja kaikki yrittäjä. Ja Olli Lapiomiehenä, niin sä et mennyt lakkoon tuossa kesken kisa. Ei parane mennä, jos tavoittelee voittoa, niin kyllä se täytyy sitä loppuun asti tehdä hommat. Että... Niin ei se kesken kisan ei parane luovuttaa sitten vaan, että se täytyy uskoa, että ne pyörät pyörii kaikki yhdessä. Joo, eikä millään verukkeella. Kuinkas niin, siinä on ammattimies tuolla kaivinkoneen kabiinissa Kopelkos, niin minkämoista on avustajahomma tällaisessa lumenveistossa? Kyllä se helppo on, että eipä siinä tarvitse paljon toista neuvoa, että tulee kyllä luonnostaan. Että... Eli sä ehdit päivän aikana käydä tuolla sitten makkarallakin? Mm-hmm. Kyllä sieltäkin ehdittiin maistelemaan, joo. Mutta edelleen niin kyllä tuo yhteistyöllä syntyy, että kyllä, siinä tarvitaan molempia. Kyllä, ja tämmöisessä työssä niin kyllähän siinä paljon myös lapujemiehen ja avustajan niin kuin työtä on. Että ei Olli pelkkää makkaraa kerinnyt siellä syömään, mutta toki täytyy pitää myös makkaran syönnistä vähän huoli, että taukoakin täytyy saada pitää. Ja niin se on työelämässäkin, että pitää vielä huilata ja käydä syömään, että jaksaa tehdä. Ja niin se on työmaillakin vielä sitten, että se kaivinkone tai konekuljettaja, että sinne tarvitaan kumminkin kenttämiehiä, niin tämähän on hyvä osoitus kyllä, siitä. Kyllä, joo, ei se vaikka kone kehittyy, niin ei se maailma valmistu pelkästään sille. Onneksi on niin, että ukkoja ja tyttöjä vielä tarvitaan. Kyllä. Tehän muuten voititte toisen kerran peräkkäin. Kyllä, kyllä. Viime vuonna oltiin kanssa ajankohtaisella aiheella. Silloin oli sota Ukrainassa syttynyt, niin meillä oli silloin rauhan kyyhky. Ja tosiaan silloin tuli samalla lailla tässä avustajasarjassa niin kultaa. Kyllä, kyllä. Kuinka sitten ensi vuonna säät sallii, niin lähdetäänkö taas? Eiköhän me samalla tiimillä lähdetä taas. Kyllä. Katsotaan, mistä sitten kaivinkone tulee taas. Mutta... Eli triplamestaruus on haus. Kyllä, totta kai. Ja lähdetään sitä nyt tämmöiseen paikalliseen tapahtumaan totta kai mukaan. Juu. Hyvä, ja onnittelut molemmille. Kiitoksia. No niin, palkinto tuli. Pronssi sija, niin... Eikö se ole hienoa? Oh. No niin, oot hyvä. Kova jätkä, se. Hyvä. Ja Juupajoen yrittäjien Pauli Kujala, onnittelut, olette tehnyt hienon työn. Kiitos paljon. Minkämoisella porukalla tätä lumikisaa on lähdetty tekemään? No tätä on lähdetty tekemään, Juupajoen yrittäjien hallitus teki päätöksen syyskuussa vuonna 2023, että kisat järjestetään. Ja siitä sitten hallitus laati ydinryhmän, mikä lähti hoitaan, eli jaettiin tämä ruokapuoli, liikenteenohjauspuoli, järjestyksenvalvojat. Niin semmoisella kokoonpanolla lähdettiin tekemään. Ja tässä saa kyllä Juupajoen kunta niin ihan laajasti mainostakin, että tämä on hyvä juttu. No tämä on erittäin hyvä juttu, että tässä kyllä niin kuin on Juupajoki niin kuin parhaimmillaan. Ja Juupajoki on aika yritteliäs kunta. No meillä on tosi paljon asukkaslukuun nähden, että 1700 pyöreästi on asukkaita ja semmoinen 80 jäsenyritystä, että on tosi hyvin. Että kaikki ei ole välttämättä kuullut Juupajoen yrittäjiin, mutta houkuttelu on kovaa ja puhutaan niin kuin lähes 100 yrittäjästä Juupajoella. Ja siellä on aika paljon kumminkin, tietenkin teillä on teollisuutta ja sitten on siellä koneurakointiakin ihan merkittävää. On aika paljon, että melkein jokaista juupajokalaista kotitaloudesta taitaa löytyä kaivinkone, että se on niin kuin erikoisuus täällä. Että jos on 1700 ihmistä, niin kaivinkoneita, niin... Ei nyt ole ihan enempää, mutta riittävästi. Niin. Ja on siellä mettäkoneitakin paljon. On, mettäkoneita on paljon. Kuinka sitten Juupajoen yrittäjien vuosi tästä eteenpäin, niin tämä oli huima ponnistus, niin onko teillä mitään aktiviteetteja tulevan loppuvuoden aikana? No saa nähdä, aika näyttää, että kyllä nyt on hetken aikaa on takki varmaan aika tyhjä, että saadaan niin sanotusti pölyt karisteltua tuosta olkapäältä pois, mutta kyllä aina jotain vähän lähdetään, että kehittämään, että saadaan sitä pilkettä sinne silmäkulmaan ja toimintaa. Sitä tarvitaan aktiivisuutta, että pieni kunta ja pienet piirit, niin tämä on voimaannuttava. Eli Juupajoelle kannattaa harkita, jos yrittäjän elämä kiinnostaa, niin se on hyvä paikka asettua. Kyllä, ehdottomasti. Ja yhteistyö toimii. Se on, niin kuin, se on täällä hyvä. Ja sun ei tarvi siitä yhtä enempää vakuutella. Riittää, kun katsoo tätä päivää, niin se ihan oikeasti toimii. Se on ihan totta, että tämmöiselle peltoaukeelle lumipyramidilaaksoon, miksi tätä sanotaan, niin tänne asettu, niin kuin puhutaan yli 3000 kävijästä tänään. Että se on huima luku, että sanotaan, että kaksinkertaistettiin kunnan väkiluku, niin se on aivan mahtava juttu. Se oli hieno juttu ja onnittelut teidän koko porukalle. Ja ensi vuonna, kun säät sallii, niin uusi kisa. Kyllä, hallitus lähtee sitä heti miettimään tässä nyt, kun ollaan päästy tästä ohitteen, että ollaan uutisoinnissa sitten tarkkana ja katsotaan, mitä mediat alkaa kirjoittaa. Hyvä, me nähdään ensi vuonna. Kiitos paljon. Hyvä.
Hei, yksi asia vielä unohtu. Iso osuus tätä koko tapahtumaa on nämä paikalliset maanomistajat, kenen alueella tämä tapahtuu, sekä Juupajan kunta isossa yhteistyössä meidän kanssa. Paikalliset ja ulkopuoliset yrittäjät sekä kaikki talkoolaiset. Tämä on heidän ansio ja jaetaan yhdessä tämä kunnia ja kiitos.